mitään. Mä miostin sen, eikö? Sulla on alas, sä saat valita nyt, kun se on tehty. Se on hyvä, että nyt otin tähän se edellinen lehantipaikka. Joo, kun ikään on tuota arvossa sillä lailla, nyt lähti meidän. Sinä löit luurin korvaan asiasta niin kuin ulos. Mä kutsun sinulle. Mutta mä kerron sulle. No, ihan oikeesti. Jos sua ahdistaa, niin miksi? No. Se on uho.